Hei! Road Radio Oy. Suomen numero 1 mobiiliröntgenyksikkö. Onko tarvetta röntgenkuvaukselle, mutta on muutama pulma? Kuvausyksikkö on liian kaukana. Liikkuminen on hankalaa tai löytyy useampikin kohde samasta paikasta. Hei, tiedämme mikä avuksi. Ratkaisu? No tietenkin, Road Radio. Road Radio Oy tarjoaa liikkuvaa röntgenkuvauspalvelua. Ammattilaiset Road Radiolla tulevat suoraan asiakkaan luokse. Olitpa siis missä tahansa, niin kuvauspalvelut ovat käytössäsi. Palvelumme. Voimme tehdä vierailupäiviä hoivakoteihin tai tulla suoraan kotiovelle. Ammattilaisten ottamat kuvat voidaan lähettää sinun omalle lääkärille tai saada meiltä lausuttuna. Meiltä hoituu myös karvakamujen kuvaukset. Road Radio etsii nyt sijoittajia markkinoinnin tukemiseen ja kehittämiseen sekä laitteiston hankintaan. Turvaa ystävällinen ja luotettava kuvantaminen sitä tarvitseville sijoittamalla Road Radioon.